Veikkauksia. Sama vanha, puoli vuotta maks. Tahdon! Totta kai mä tahdon! Ne mä oon taas menossa naimisiin ja sä oot menossa häihin. Eiks mä sovittu, että tää on sun viikonloppu lasten kanssa? Ai että mä vihaan näit. Joka silmillä täällä ollaan. Sä oot hiihtopummi, joka vokailee meitä julkisnaisiin afterskiissä. Mises Kata? No Kata ei oo tuossa tähän. Tulee omalla kyydillä. Mut Petteri. Kuka? Petteri. Niin, vihkitoimituksessa nää vaatteet pysyy sitten päällä. Kyllä kyllä, seremoniassa pysyy. Se tykkää olla alasti. Muistatko mitä viimeksi tapahtuu, kun sä valehtelit? Eh. Tehty sulle tämmönen yllätys. Elikkä morsiamme ryöstö. Tässä on joku looginen selitys. Me on tässä tuossa tuokiossa. Laitetaanko aikuinen nainen vai mommas? Joo, ei laiteta. Rauhoittuu kipsen nainen. Sä oot ihan hiessäkin tosta kiukusta. Mitä sä katot? Hätäraake. Jollain on hätä. Vattele! Nyt seisahtuu joka jamppa! Kai sitä voi jotain muitakin juhlia järjestää.